herpestä pöytään ja nyt on elokuva säkki osa 3. Tämän lahjoituksena VHS-elokuvia. Ensimmäinen täällä on Yksin kotona 4. Tätä en ole nähnytkään. Tämä on komedia vuodelta 2002. Ykkösen, kakkosen ja kolmosen olen nähnyt. En oikein ole, tiedä. Olisiko tämä niin kuin kattomisen arvoinen? Voi tämä ollakin hauska. Annetaan mahdollisuus. Ja sitten Star Wars, kloonien hyökkäys. Tämä on hyvä elokuva. Ja oli vielä muuten hyvässä kunnossakin äänet ja kaikki, kun kattelin VHS. Nauhurilla vähän matkaa. Sitten Harry Potter ja Azkabanin vanki. Näistä nyt ei varmaan paljon tarvitse kertoa noista Harry Potterista. Tässä on tämä toinen, mikä siellä oli mukana. Ja salaisuuksien kammio. Sitten semmoinen elokuva, mitä mä oon vähän miettinyt, että pitäisikö katsoa, niin on tässä mukana semmoinen kuin Peter Pan. Tämä on se uudempi versio Peter Panista. Tämä on vuodelta 2003, fantasiaseikkailu. Tarina, jonka luulit tuntevasi, muuttuu seikkailuksi, jollaista et osannut uneksia. Sadun hohtoa ja Aimo annos erikoistehosteita. On Helsingin Sanomat nyt arvioitsija sanonut. Ja sitten Ilta-Sanomissa on kommentoitu visuaalisesti kaunista ja taidokasta työtä. Eli kyllä tämä niin kuin voisi katsoa. Luultavasti ihan katsottava pätkä onkin. Ja sitten Scooby-Doo. Tätäkään en ole muuten edes nähnyt. Kuulemma ihan hauska. Sankari nousee 4 jalalle. Tämä on 2002 vuoden seikkailukomedia. Sitten legendaarinen elokuva, jonka olen kyllä nähnyt. Shanghai Knight, Jackie Chanin hauska leffa. Tästäkään ei ole hirveästi varmaan tarvitse kertoa, koska moni on tämän kyllä nähnyt. 2003 vuoden tämmöistä toimintakomediaa. Jackie Chanin leffoja on kyllä mukava katsoa. Ja nyt rahistellaan säkkiä ja täältä löytyy sellainen elokuva kuin Nicole Kidman. On tässä näyttämässä niin Romeo ja Julian ohjaajalta Moulin Rouge. Vähän tuommoista raamaa. Sitten operaatio Donnie Brasco perustuu tosi tapahtumiin. Al Pacino ja Johnny Depp. Koppulamies Scorsesen kaltaiset kertojat ovat harvinaisuuksia, mutta nyt samalle tasolle yltää yllättäen brittiohjaaja Mike Newell. Sellainen on kommentoinut Olli Kangassalo on kommentoinut Iltalehdessä. New York 1978. Nuori terävä kaveri Donnie Brasco ui nopeasti mafian kovaksi keitetyn pikkupomon Lefty Ruggieron suosioon. Jännitystoimintaa. Yleensähän nuo Al Pacinon leffat ja Deppin leffat on hyviä ja vielä molemmat on samassa, niin ei se voi olla huono. Sitten joulunen piirrosmusikaali koko perheelle. Chia chia ha ha hei, mutta sehän on Petteri Punakuono. Puhumme ja laulamme suomea. Mukana Paul McCartneyn A Wonderful Christmas Time, alkuperäisversio. Ja sitten sieltä löytyy nokkela hauska ja täynnä toimintaa oleva elokuva, eli Pienet soturit. En ole tätäkään nähnyt. Mutta nytpähän on mahdollisuus tällaisiakin hassuja elokuvia katsella. Joskus nuo lasten elokuvat on ihan hauskoja. Ja sitten Jim Carrey, The Grinch. Tämmöinen joulunen elokuva. Komedia. Onkohan tässä niinku... Tässä näyttäisi olevan 2 x 1 tunti 41 minuuttia, niin se tarkoittaa yleensä, että siellä on duppiversio ekana ja sitten se alkuperäinen elokuva, kun kelaa vaan eteenpäin. Grinch on pahantullinen, vihreä ja karvainen otus, joka asuu lumihuutaleen sisällä Mount Grumpit vuorella. Grinchin sydän on 2 numeroa liian pieni ja kaikkein eniten hän vihaa 2 asiaa maailmassa. Joulua ja huuotuksia, jotka asuvat Huuvillen kylässä vuoren juurella. Sitten riemukas tuore täyslaidallinen
Not Another Teen Movie, kaikkien elokuvien teini äiti. Naisia siinä ainakin näyttäisi olevan tässä elokuvassa. Riemastuttavia bongailuhetkiä genrenne vakaville harrastajille. Tämän häpeämättömän farssin jälkeen ei pitäisi olla mahdollista enää tehdä vakavissaan teini-elokuvaa. Pistää miettimään nämä kommentit. Ja sitten Peppi pitkä tossu. Meinasi lipsahtaa. Lasten rakastamaa. Astrid Lindgrenin Peppi pitkä tossu. Puhumme suomea. Tämä Suomen lastenklinikoiden kummit ry. Ostamalla tämän videokasetin tuot yhdellä markalla Suomen yliopistollisia lastenklinikoita. Eli rahat on mennyt hyvään tarkoitukseen. Ja sitten lisää Jackie Chania. Maailman ympäri 80 päivässä. Tämä oli hilpeä elokuva, kun aikoinaan tämän näin. Tämähän on niinku tuotantovuodelta. Tämä elokuva on vuodelta 2004. Ja tosiaan, jos olet nähnyt jotakin elokuvia, niin pistähän kommenttia. Onko hyviä vai huonoja elokuvia? Ja onko sinulla itselläsi näitä VHS-kasetteja? Vai keräilytkö vielä VHS-kasetteja? Vai oletko siirtynyt DVD:hen vai DVD:stä Blu-rayhin? Vai Blu-rayista vielä siihen 4K-leffa-osastolla? Leikkaamaton versio. Vince Vaughn, Ben Stiller, Boltsit pelissä. Peli, joka kouraisee syvältä. Eli tässä on niinku takamus varmaan niinku koetuksella, kun se niin syvältä koettelee. Väistät kumarrut, syöksyt sukellat ja kiljyt riemusta, kun Vince Vaughn ja Ben Stiller ratkovat paremmuuttaan kaikki tai ei mitään. Polttopalloturnauksessa. Hillittömän hauska, todella tymäkkää tykitystä. Yes, toimii älyttömän makoisasti. Tällaisia kommentteja on kirjoitettu elokuvasta. Ja vielä sitten viimeinen kommentti. Katsoja on hysterian partalla jo ennen kuin niukkaan spandexin pukeutunut Ben Stiller joukkueineen esittää goobratanssin. Käyhän semmoinen goobratanssi on, siinä näkyy naisia. Puhalla mun huiluun, baby. Lisää. Tämä on romanttinen komedia. Kuinka hukata kundi 10 päivässä? Hurmaava elokuva kaikille. No miksipä ei. Sitten Lara Croft, Tomb Raider. Tää on hyvä elokuva. Angelina Jolie antaa palaa. Hän on äärimmäinen supersankari. Tää on tosiaan kyllä mun mielestä pelien pohjalta tehdyksi elokuvaksi. Tosi hyvä. Sitten Miehet mustissa 2. Nämä on hyviä nämä Men in Black-elokuvat. Miehet mustissaan ovat palanneet. Mikään ei tule pysymään ennallaan. Et sinäkään. Ja sitten Kirsten Dunst, anna palaa. Bring it on! Nämä tytöt tekevät mitä tahtovat. Vuoden yllätyspommi USA:ssa. Vuodelta komediaa. Tällainen takakansi siellä on. Ja sitten Disney-klassikkoa Jasmine. Jasminen toive. Ja sitten Joutsen prinsessa. Ja sitten Virtsakanvärinen kansi on tässä The Italian Job. Tämän olen nähnyt. On ihan hyvä leffa. Siinä sisältää myös The Mighty Minis of the Italian Job. Tuntuu kuin kylmän viileä kyyti alas vuoren rinnettä. Stephen Holden kirjoittanut The New York Times-lehdessä. Sitten Kevin Costner, Gene Hackman, ei pakotietä. Hän on kietoutunut valtapelin ja rakkauden tappavaan verkkoon. Tämä näyttäisi olevan 96 vuodelta tämmöistä toimintaa.
Sitten Lara Croft, Tomb Raider, Elämän lähde. Tämäkin on hyvä leffa. Uskomatonta toimintaa, parempi kuin ensimmäinen. En nyt muista, kumpi näistä oli parempi, mutta molemmat oli mun mielestä hyviä. Täytyy katsoa nämä uudelleen, sitten hän tietää, kumpi näistä nyt on oikeasti parempi. Vai onko tota vaan yritetty nostaa vaan mainostamalla, että se olisi parempi. Anastasia. Piirretty vuodelta 1997. Anastasia on tositapahtumiin perustuva henki ja salpaavan upea piirretty elokuva koko perheelle. Ja sitten viimeiset kolme VHS-kasettia, mitä löytyy enää säkistää. Tämä muuten itse asiassa tuli hiljattain televisiostakin jopa. Spice World, the movie. Tää on semmonen ihan hauskan, köppösen hauska elokuva. 97 vuodelta. Tämmönen musikaali, komedia, pätkä. Siinä on ihan viihdyttäviä omia pätkiä kyllä tässäkin. Että eihän siinä mitään. Ei se nyt mikään huippuelokuva on, mutta niinku, mikäpä ettei. Sitten Walt Disneyn 101 dalmatialaista aitoa koiran elämää. Tämä on niillä, niin kuin, tämä on ihmisnäyttelijöillä tehty elokuva tämä. Eikö siitä ole se ihan piirrettykin versio? Sitten Jäätikön sankarit, Ice Age. Tämä on huippuleffa. Tästä mä tykkään kovasti. Hitti aineesta on kirjoitettu TV-maailmassa. Iltalehdessä taas vahvuudet ovat kiistattomat. Kekseliäs miljöö, hauskat eläinhahmot ja hilpiä dialogi. No tosiaan tässä on kyllä hauskat hahmot ja hyvää huumoria. Tykkään kyllä kovasti. Eli tämmönen elokuvasäkki tällä kertaa. Pistä peukkoa jos tykkäsit. Kommentoi jos oli tosiaan semmoisia tuttuja elokuvia tossa. Tai omistat itse niitä. Ja pistä miinusta, jos et tykännyt videosta. See you later, alligator!